Morjesta pöytää! Tänään lähti uusi kokkiohjelma. Johan Mies Sopan keitin. Jes, ja tässä on meidän ensimmäinen vieras, Jouni. Mistä sä nyt soititkaan? Kalatorissa, joka nyt ei oikein ole toiminut ja Skeleton Slaughter. Vielä parempi. Ja tänään me tehdään täytekakku. Vittu, että tulee hienoa. Raaka-aineesta tehdään tälleen vehnäjauhoa, sokeria, munia. okei, eli mitä sä nyt teet ensin? Kuivat aineet sekasin yhteen kulhoon. Laitetaan tänne, kato, desijauhoja. Se on about desi näin. Löps. Perunajauhoja. Löps. Löps. Se on about desi siinä. Ja sitten kun tehdään tätä kakkua, niin muista leivin jauhe. Se on teelusikallinen. Otetaan uuni päälle valmiiksi, on parisataa astetta. Välillä huikkaa. Lyödään kikkelit rikki. Ja näitä muuten saa Japanista. Mitä se on nyt muuten noin bändihommat on mennyt? Tänään olisi tarkoitus mennä taistelemaan. Hyvä. Mitä sä muuten edes soittelet siinä koko bändissä? Massa on nyt aina tällä hetkellä. Täytyy katella nyt. Eli nyt täällä on munat ja sokerit. Sitten otetaan tää Elvisp sähkövatkain ruotsiksi. Ja sitten vatkataan. Vatkataan nää tämmöiset kivaksi vaahdoksi. Sitten sä voit jo kätevästi kaivaa tosta laatikosta nuolion. Eli minkä? Nuolia. Mikä vittu se on? Se on tuo. Kyllä mä ton on nähnyt joskus. Se on nyt jauhot sitten sekaisin ja tehdäänkin tämmönen erikoinen juttu. Laitetaan vaniljansokeri suoraan tuohon pohjaan. Lömpsistä keikkaa. Se sekoitellaan tällä nuoliolla taas kivasti. Ja sitten en tiedä minkä takia näin pitää tehdä, mutta pitää kumminkin nuolian kanssa heitellä nää vähän sinne ja sekoitella. Tälleen kivasti. Pikkas laittaa vodkaloron pohjalle ja vissyä päälle, niin kyllä muuten toimii. Niin sä olit basistina siinä bändissä sitten. Joo. Mitäs musiikkia te soitatte? Ne soittaa semmoista kuolemanmetallia. Se on hyvä se kuolemanmetalli, siellä on niinku hautausmaat lähellä. Joo, ja ihmiset kuolee. Jouni, sä voit ottaa tosta ton vuuan ja pistää sinne vähän rasvaa pohjalle, levittele tuolla talouspaperilla sen ja se on hänessä. Sitten otat tästä kato kasvojauhoa, kaadat sille sellaisen kivan lorauksen. Se on hyvä. Sitten otat sen käteen, menet tänne laborin luo ja heiluttele juurikin näin. Se on hänessä. Se on takas siihen ja sitten kaadetaan Let's rock and roll. the mössö. Ottaa se sinne. Näin, se on hänessä. Ja sitten laitetaan kakku uuniin. Siellä on, ei se kyllä ole lämmin vielä. Käydäänkö vaikka röökillä? Tähän väliin käydään muuten tupakalla. Silloin on hyvä käydä tupakalla, kun odottaa, että uuni on lämmin. Oliks se pizza feta? Näköjään. Uuni on lämmin. Oho. Näytetään vielä kakkuu kerran, että näkee missä se leivijauhe siinä on. Japanista saa. Käännetään 30 minuuttia. 30. Ja sitten tässä välissä vaan niinku juoda lisää juomaa. Siitä vodkapullo. No perkele. Kölökön sitten. No niin, kakku on uunissa. Lähdetään sillä, että on tämmönen helvetin hieno vaahto, tuo kinuski kermuvaahtojuttu. Pistetään se tonne noin. Tässä on yritetään vatkata kermaa! Tässäkin hyvä muistaa, ettei vatkaa liikaa, niin ei tuu voita. No niin Jouni, sä voit ottaa ton. Joo. Lyö sinne noin rohka. Näin. Tänne ei tarvii nyt olla niin semmoista kunnon vitun vaahtoa. Ja nyt Jouni laittaa tossa maitorahkat tonne kulhoon ja sitten laittaa sieltä mansikat kohta nyt kulhoon mukaan. Lyö sinne. Klomps. Klomps kuuluu.
Jos se tuhoutuu, ei voi mitään. Vähän survat niitä silleen ja sillä välin kun kaveri tekee tätä juttua, niin on hyvä itse juoda. Sitten laitetaan uudestaan taas vanillinen sokeri tonne sekaan. En tiedä tarviiko, mutta luultavasti tarvii. Miltä se nyt maistuu? Paremmalta. Laitetaanko lisää? Ei kyllä tarvii. Ei tarvii lisää, okei. Sitten vedään tällainen kerma. Me ei vedetty tätä ihan vaahtovahdoksi, koska tää tulee vaan tonne sisään, niin vetäisepä sieltä Jouni. Mä en vetä. Ja tää oli tosiaan jotain sitä kinuskijuttua. En tiedä miltä maistuu, mutta kohta sekin nähdään. Täyti on tossa valmiina. Kato. Se on oikein tauko. Tää väliin voi myös juoda lisää viinaa. No eikö Oho ja Katso ole ihan sama asia? Ei ole sama kuin Seiska. Vittu Seiskassa lukee Seiska ja vituttaa jo silloin. Ja sitten kun joku saatana apina on tilannut sen mulle lahjalehtenä. Vittu, että kiinnostaa joku saatanan Prisilla Bröngelin vittu. Ostin talon, olin humalassa, join 5 tuoppia, Esko Kovero. Vittu, että voi pientä ihmistä vituttaa. No perkele, kakku on valmis. Tai pohja siis. Katsotaan mitä herkku mulla on saatu aikaiseksi. Ja se on hänessä. Se on vähän musta päältä, mutta sen kestää kun tietää mitä hyvää se sulle tekee. Joo, eli sitten vedetään tää kakku puoliksi, että saadaan keskelle se herkkujuttu. Noin. Ja sitten on 2 kakun puolikasta. Ja sitten ei ole niin iso lautasta, niin vedettiin tänne ihan karavanin pizzaboksiin päällipuoleen, ettei tuu sitä kumminkin sitä suolasta makua. Näin. Sitten koostutetaan ihan kahvilla. Lyödään ensin reunoille. Ne vähän yli, mutta se on käynnissä ihan sallittua. Lätkitään vaan tätä kahvia tähän päälle, tälle plötsistä keikkaa. Lyödään tää toinenkin puolisko siihen. Tää toi tonne hetkeksi piiloon. Kostutetaan tää toinenkin, niin ei oo niin kuivaa sitten. Ketään ei vituttaa. Tuolla on kahvit pitkin pöytää, aivan sama. Sitten on tätä Jounin tekemään mörssärimätkyä, niin kuin me sanotaan tälleen kokkipiireissä. Pöydäytetään ihan reippaasti tohon. Plötsistä ne sanoo kaikki, niin kato kun meni solakasti tohon. Eikä poika dippailee. Kato hius. Sitten otetaan tää märkä löntti. Huptekelkaa meillä on kakku. Plöts. Tätä ei muuten nauramatta syödä. Ja sitten vedetään nää ylimääräiset paskat täältä helvettiin näin. Sitten vaatan pizzalaatikkoa, mutta sitä ennen tehdään täytteet. Mansikkakermaa. En tiedä onko hyvä, mutta sinne meni luraus. Hupsista keikkaa. Pistetään saman tien toinen. Se on parempi tehdä vähän ylimääräistä ennen kuin tekee jotain. Sitten pyöritellään. Tällä välillä, jos et ole yksin, niin voit laittaa vaikka kaverit röökille tai hakemaan itsellesi juomaa. Haappa jokin sinulle juomaa. Ja sit lähdetään kuorottaa kakkuun. Tää on sitä mansikkakermaa, mitä just äsken matkattiin. Unohdettiin tosiaan ostaa sellainen pursotin homma, niin tää ei tuu nyt niin siistis kuin pitäis tulla, mutta tällä mennään. Vedetään kato nää reunat ensin tällä kivasti. Jätetään kato tostakin näppärästi kulmat piiloon niin sanotusti. En vieläkään saanut tätä yhtä kohtaa ja Jouni menee puhumaan parhaiten bändipuheluita. Liiat eväät tosta pois. Ja sitten laitetaan näitä mansikan mollukoita tähän päälle. Joo, levyn tekoon pojat. Morjens. No morjes, pidä kivaa studiossa ja pistä mulle levy kanssa. Ja kakku on melkein valmis, siitä puuttuu enää kynttilä, kun tää on synttärikakku. Kyllä muuten toimii!